Tämä on LBS Suomen muotinäytös. Pyydetään ensimmäinen esiintyjä lavalle. Mä oisin taivas ja sä aurinko oisit. Mun syliin iltaisin sä laskea voisit. 6/10, koska en ole oikeastaan kiinnostunut tuollaista lauluista. 10/10, olet kaunis ja lahjakas. Voi kiitos. Toinen esiintyjämme. 2 mummoa meni mustikkaan, toinen ei mahtunut. 0/10, en pitänyt yhtään. 0,5/10. Seuraava esiintyjä. Mitä ihmettä tuo oli? No olet aika suloinen ja tosi pieni, eli ehkä 7/10. Tuo oli todella ihanaa. 10/10. Halleluja. Seuraava näyttelijä. Padama vedellä, yeah. Makemilla vesillä, yeah. Hankoon, Helsinki ja pakoon, soudan hankoon. Oh. Olette ehkä aika vanha tähän showhun, joten 6/10. Mielestäni tuo oli aika ihanaa, joten 9/10. Kiitos. Anteeksi, mutta muisti loppuu eikä ole tilaa enempää. Juuri sinä voit äänestää parasta kommenteissa alhaalla.